Mikä on se kaupunki, jossa arki on luonnikasta, kielisukkelaa ja vapaa-aika vauhdikasta? Missä ihmiset ovat iloisia, kaupunkikuva kulttuurellia ja meri muutaman metrin päässä? No tietenkin Rauma. Raumalaiset toivottavat uudet asukkaat ja vierailijat tervetulleiksi kaupunkiin sanoilla "Ol niin kuin kotonas". Ilmapiiri on rento ja kohtaamisissa välittyy aitous. Kun palvelut ovat lähellä, arki sujuu ja aikaa jää itselle, perheelle ja harrastuksille. Rauma tarjoaa monenlaisia vaihtoehtoja asumiseen. Oma koti voi löytyä keskeltä kaupunkia, maaseudun rauhasta tai meren rannalta. Idylliä etsiville maailmanperintökohde Vanha Rauma on ihastuttavan ainutlaatuinen asuinympäristö. Koko ajan rakennetaan myös uusia kiinnostavia kohteita. Viihtyisät asuinalueet tarjoavat lapsille turvallisen kasvuympäristön, jossa kaverit, päiväkodit ja koulut löytyvät läheltä. Perinteikkäässä koulutuskaupungissa opiskellaan peruskoulusta korkeakouluopintoihin asti ja rakennetaan lapsille ja nuorille nykyaikaisia oppimisympäristöjä. Raumalla harrastaminen on helppoa, sillä harrastukset ovat kävely- tai pyörämatkan päässä. Lähimetsät ja viihtyisät puistot tarjoavat luontoelämyksiä koko perheelle. Retkeily ja ulkoilu saavat uuden ulottuvuuden merenrannan poluilla ja Rauman saaristossa. Liigaseurojen ja kulttuurin kaupungissa on paljon mahdollisuuksia kehittyä, kokea onnistumisen elämyksiä yhdessä ja saada elämään merkityksellistä sisältöä. Kaupungin sydän on Vanha Rauma, joka tunnetaan kauniista puutaloistaan, sympaattisista pikkukaduista, persoonallisista putiikeista ja ravintoloista sekä taidekohteista. Musiikin harrastamisella on Raumalla pitkät perinteet ja korkeatasoisista musiikkitapahtumista pääsee nauttimaan ympäri vuoden. Irtiottoja arjesta tarjoavat myös teatterit, museot, konsertit ja monet muut taidemuodot. Raumalla urheillaan ympäri vuoden ja kannustetaan omia voittoon muun muassa jääkiekon, pesäpallon ja jalkapallon saralla. Tervetuloa luonnikkaaseen ja lumoavaan merikaupunkiimme!